ADHD on aiheuttanut paljon tapaturmia, paljon päihteiden käyttöä, muun muassa amfetamiinia ja sitä myöten vankilatuomioita. Mutta sitten toisaalta se on myös antanut paljon energiaa, jos asiat on esimerkiksi kiinnostanut. Ja sitten ehkä ikävän puolen myös, että on jäänyt moni asia kesken. No monetkaan aineet ei oikein kiinnostanut, eikä jaksanut keskittyä. Ja ammattikoulun mä lopetin heti alkuunsa. No, vankilassa ollessa on ollut paljon tappeluita, varsinkin nuorempana. Ja paljon rikkeitä, niin kuin muun muassa positiivisia näytteitä ollut. Olen. Mä oon käynyt ADHD-tukikeskusteluissa, sitten lääkitys on myös ollut, mutta sitä ei ole enää. No niin ja näin. Et lääkitys auttoi johonkin ja vei jotain pois, mutta myös keskustelut auttoi silloin, kun mä niissä kävin, että mä sain niistä myös niinku hyviä neuvoja. Et se on vähän niinku sekä että. No ei ainakaan niuhota liikaa ja ehkä muistuttaisi tärkeimmistä asioista niin kuin enemmän. Ja heidän olisi ehkä hyvä tietää, että aikataulujen noudattaminen voi olla ehkä vähän vaikeaa. No joo. Vaikka esimerkiksi soutulaite tai jotain muita kuntolaitteita, jos se olisi saatavilla, niin se voisi ainakin pahimmassa semmoisessa ADHD-puuskassa auttaa, että pystyisi energiaa kuluttaa. Joustava, jos voi. En osaa oikein enempää sanoa. No mulla on semmoinen tapa, että mä teen itselleni muistilappuja ja sitten jos vaikka joku asia ärsyttää, niin mä lasken 10 ja sitten jos joku asia taas ei kiinnosta, niin en aina heti periksi, että mä teen silti, vaikka ei paljon kiinnostaisi. Et tässä näitä on niinku tommosia, mitä oon käyttänyt. Nostaa, nostaa, jumpa, jumpa, herhön humppaa, pumppaa, pumppaa, nostaa, nostaa. No joo, on ollut. Mä harrastan musiikin tekemistä ja ADHD:n kautta mä oon saanut semmoista kovaa energiaa siihen, niin kun, että mä jaksan vuodesta toiseen tehdä joka päivä, harjoitella sitä niin kun, niin perusasioita, käydä läpi, mitä ei välttämättä ehkä jaksaisi, jos ei sitä ADHD toiseen pohjalla. Siitä on ollut kyllä siinä paljon hyötyä. Urheilu on ehkä toinen, semmoinen mikä on niinku ihan pikkupoista saakka kulkenut mukana. Se on aina kiinnostanut. Niin sitä on edelleen sitten tehnyt, jaksanut tehdä kaikki vuodet. No sitten yksi juttu, mikä mulla tulee ADHD:stä mieleen, on se, että ADHD:ssa on melkein, tai ainakin siis mun kohdalla, mä uskon, että monen muidenkin kohdalla, niin on koko ajan semmoinen pirteä mieli, että on koko ajan aika positiivinen fiilis, jopa semmoinen ylitse positiivinen. Niin se auttaa kyllä jaksaa niin kuin vankilassakin, kun pitkiä tuomioita ja tälleen näin. No, mä tuen itteeni tällä hetkellä tekemällä musiikkia, keskitän kaiken energiaa siihen musiikkiin. Ja se auttaa mua todella hyvin niin kuin unohtaa kaiken muun niin kuin hömpötyksen. No mä jatkan edelleen sitä musiikin tekemistä siviilissä, että mulla oli olisi ollut jo iso keikka, missä oli nimekkäitä suomalaisia artisteja, muun muassa Kettomassa oli esiintymässä. Niin mä oon hyvällä oikealla tiellä, mä tiedän sen, että mä jatkan sitä, niin kuin, sitä
samaa tietä kulkemista sitä samaa tietä. Kiitos. Diagnoosi on ADHD, ADD. Kaasupohjas matkaa teen. ADHD, ADD. Yhdessä ja erikseen. ADHD, ADD. ADHD, ADD.